Alle vuodessa me laskettiin Oulun eläinklinikan konversiohintaa 77% ja samassa ajassa tuplasimme eläinsairaala Aistin orgaanisen liikenteen määrän. Miten me tehtiin se? Yhteistyö alkoi vuonna 2024 yksittäisestä klinikasta ja on laajennut tähän saakka useaan klinikkaan, joista jokainen saa loistaa ja toimia omalla alueella. Erityisesti me ollaan saatu kiitosta meidän raportoinnista. Asiakkaan sanoin, minun ei tarvitse kääntää asiantuntijoillemme tai klinikkajohtajille mitään. Asiat tulevat Digitseriltä eli meiltä ulos niin selkeästi, että myös ihminen, jonka työ ei ole markkinointi, ymmärtää mitä tehdään ja miksi. Vaikka me tehdään Virean kanssa yhteistyötä niin sanotusti isossa kuvassa, me keskitytään hyvin vahvasti yksittäisten klinikoiden arkeen. Eli miten me saadaan heidät loistamaan omalla alueellaan, omalla brändillään sekä heille kaupallista hyvää, mitä he ovat digitaalista kanavista hakemassa. Tämä on mielestämme kaava, jolla näinkin vaativa kokonaisuus muuttuu hallittavaksi. Jos haluatte saman kaupallisen ja konversioihin tähtävän otteen myös teidän markkinointiin, ota meihin yhteyttä, niin me laitetaan teidän digimarkkinointi kuntoon ja kauppa rokkaamaan.